Yläaste luokanvalvoja, ruotsin opettaja Pirkko-Liisa Sand on mun tärkein opettajani. Pirkko-Liisa oli suuri persoona. Hän ei pelkästään opettanut ruotsin kieltä, vaan hän opetti samalla asennetta elämään. Pirkko-Liisa oli sellainen opettaja, joka ei hakenut muiden suosiota. Hän ei pitänyt niin kuin sitä tärkeänä, että on suosittu muiden ihmisten joukossa, vaan enemmän sitä, että löytää oman itsensä, oman sisäisen kutsumuksensa. Silläkin uhalla, että ei ole aina niin suosittu. Teini-ikäisenä omat vanhemmat tuntuu idiooteilta. Ja on tosi tärkeää, että ympärillä on muita aikuisia, joiden kanssa sitä omaa persoonan kehitystä voi niin kuin reflektoida, ja Pirkko-Liisa oli semmoinen henkilö, joka rohkaisi mua todella paljon siinä tilanteessa, kun oli niin kuin kapinassa koko maailmaa vastaan. Hänellä oli tapana kirjoittaa kokeiden reunaan pieniä sivuhuomautuksia. Muun muassa mulla on jäänyt mieleen, että hän kirjoitti sinne mulle, että kenellä lahjoja on, niitä käyttäköön, joka oli paljon tehokkaampi tapa kannustaa mua opiskelemaan kuin mikään vanhempien sanoma.